Näytä ne kengät! Sparkot, mä näytin ne. Ei, kun ne mitkä sulla on jalassa. Sparkot, mulla on ajopuku. Niin sulla ei oo kenkiä? Ei sparkot. Kattokaa. Ja nyt pyydetään YouTube-kansalta kaikki kommentit. Se palauttaa! Onko nyt hyvä? Se palauttaa! Mun mielestä se on nyt semmonen, mikä se pitää olla. Niinkö? Juu, mä oon koko ajan halunnut sitä kasteria lisää, mutta nyt mä oon vähän niinku pantannut sitä tietoa. Nyt mä vasta niinku uskalsin sanoa ja niinku nousta barrikaadeille, että nyt sitä kasteria. Hyvää keskiviikkoaamua. Eikä oo. Tiistai. Mä elän tiistaina. Lässään keskiviikko. Joo, koska meillä oli maanantai ruuvausilta eilen. Joo. Ja tehtiin hartaasti ja Lasse ja Robbe teki vielä sitten perään yövuoro. Ja nyt on tiistai ja testipäivä. Kyllä olemme S-hiasta. Onko S-hihasta? On, Kana Center. En oo ikään käynyt. Mä olin kysymässä, että onko sä En oo ikään käynyt. Okei. No, haluatko sä analysoida jos me katsotaan satelliittikuva. Katoppa. Joo. Meillähän on tuo rata kyllä tuossa. Oo. Mutta Joo. joo. Mutta oon mä nähnyt jotain luisupätkiä joskus. Eikö täällä oo kaikennäköistä höntsää ajeltu? No eikö täällä oo ajettu jotain SM:iäkin? Täällä on kyllä sadu. Voi olla. Oisko ainakin radalle komia? Ei voi olla, joo. Ja 2 auton voimin Niin, ollaan. kyllä. Jännittävää. Joona tuo kohta vararemmin. Joo. Vai onko se itse asiassa ensimmäinen? Nyt en muista. Mutta kyllä kai se tuo sen vararemminkin. Toivon mukaan. Joo. Itse asiassa voi olla, että ei tuo, mutta... Mennään nyt katsomaan aurinkoista Kana Centeriä. Joo, mennään. Joo! Mielenkiintoista. Paavo muuten sanoo, että tässä bussissani on lukko päällä koko ajan. No ota pois se. Mistä? Napilla sieltä. Ei Paavo tiennyt, enkä minäkään tiennyt. Ei se oo päällä. Eikö tuossa? Nyt. Onko se nyt pois? Joo. Onko sä idioottien ympärillä? No, kyllä mä vähän oon. Kärsitkö? Okei. Ei mitään, mä kerron Paavolle terveisiä. Älä tuu ihan heti tapaamaan Paavoa nyt. En. Sä voit kuvata myös tuolta ja kysyä yleisöltä, että mikä on lukko. Ymmärtääkö yleisö, että mikä noista on lukko? Siinä keskellä. Voisiko olla siinä keskellä, jos on semmonen ruksi siinä? Perämurikka, jos on ruksi. Niin tuo. Niin, joka oli yläasennossa. Voi. Mä ottaa sen pään meis vastaan. Onko luovuttanut autoihin ja rupeaa tekemään? Kalusteita pelkästään. Okei. Ei. Mutta pitää tehdä tämmönen Me ollaan oltu aika, sanotaanko yllättävän huonoja muistuttamaan ihmisiä siitä, mitä me niinku oikeasti tehdään. Niin, niin nyt kokeillaan vähän parantaa sitä. Kehtaako tehdä pieni Car Vertical mainos tähän väliin? Kehtaan, toki. Sillä välin kun annat, niin mä voin kertoa, että koodilla Black Smoke saat raportista 20% alennusta. Kyllä. Elikkä jos sä oot esimerkiksi ostamassa autoa, niin sä voit selvittää sen historian Car Verticalin avulla. Onko se kolaroitu pahasti joskus? Onko se tuontiauto, kilometrejä ropattu? No se on hyvä työkalu. Aika kätevä. Joo, se on tosi kätevä. Ja autoliikkeetkin käyttää Suomessa tosi paljon. Et se on
Se on tosi hyvä tapa Kyllä. varmistaa, että auto on sellainen mistä on puhe. Mennään esimerkkiraporttiin. Audi RS5. Okei. 444 heppanen auto. Toki se ei auta, jos se näyttää tältä. 2015 ajettu katolle. Onko sitten tuoreempia? Joo, kyllä. Sitten se on korjattu näin. Eihän tässäkään mitään. No joo, en tiedä. Tää on kyllä sen näköinen, että ei. Joo, tätä en ostais kyllä. Jos sä oisit ostamassa tämmöstä autoa ja sitten sä näkisit nämä kuvat, tai et ois tietoinen tästä accidentistä, niin oishan se nyt aika katastrofi juttu. Muita ongelmia täällä ei sitten ollutkaan, mutta joo, eli se on niinku käytännössä ajettu lunastukseen ja sitten korjattu. Black Smoke-koodilla raportista 20% alennusta. Kyllä. Käyttäkää sitä paljon. Niin se, Paljon. joo, niin se auttaa meitä Joo. rutkasti eteenpäin tässä touhussa. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Ja takaisin videon pariin. Kyllä. Oisko se eka kerta kahden auton voimin oikein? Paria jo hommia. Niin. Toiveissa aina. Toiveissa on jo. Renkaita meillä on paljon. Polttoainetta meillä on liian vähän. Joo. No sitähän saa. Sitä saa. Joo. Joo, vähän renkiä säätö tässä Joni tai säätää jo. Tuossa ilmataan vielä kytkin, niin Pääsee vetää. päästään vetämään joo. Makia päästään ajaa nyt kahdella autolla paria joo. Miten sä kävit välissä, oli säätöpäivä. Joo, meillä tuli nyt ne V4 etupääosat tuonne. Elikkä 4. kehitysversio. Joo. Ja nyt se tuntuu, että se alkaa olla oikeesti hyvä tuo ohjaus. Joo. Samalla jäähytystä muutettiin ja laitettiin vesikiertosarjaa, että moottorilta kaikki vesi menee kuuleriin. Ja kuulerissa on haarutettu, että se menee keskelle kuuleria ja sitten virtaa niin kahteen suuntaan. Se virtausmatka lyhennettiin. Niinku puolella. Joo, mutta virtausnopeus silti kasvaa, koska kaikki vesi menee sen läpi. Joo. Niin nyt tuntuu, että tuo jäähytys pelaa tosi hyvin. Menikö se isompi pumppu toiseen autoon jo? Ei oo vielä. Okei. Elikkä edelleen on ne CVA 200 Joo. Pierburgit niin molemmissa. Joo, me tuolla Lapualla on täysin onnistunut testipäivä, että kaikki toimii. Koitettiin vähän muuttaa etupääsäätöjä. Joo. Nyt on sen pohjalta sitten base setup näissä molemmissa autoissa. Ja katsotaan, Pyörän kulmat pitäisi olla siinä jiirissä ja... Kyllä. Nyt makia nähdään mitä ne pojat tuumaa. Joo. Jos toivon mukaan menisi hienosti. Toivotaan. Onko sä puhelimessa? En oo. Niin, semmonen tuli mieleen tuossa. Mä tulin nyt ja mä pyydän julkisesti oikein anteeksi. Koska mä en oo hommannut niitä sun pyytämiä eturenkaita. Niitä 888. Joo. Niitä ei oo maailmassa kuulemma. Joo, mutta sitähän mä en tiennyt, niin se ei voi laittaa sen Niin piikkiin. jo. Mä oisin voinut sanoa sen, mutta Niin. Joo, mutta mä... joo, se ei johtunut siitä, vaan se oli niinku silkkaa saamattomuutta. Joo, kyllä. Joo. Mutta ei yllätä. Mutta me pistetään ne tilaukseen ja Ei niitä 888 ei oo ilmeisesti. Niitä ei oo missään. ei, niin se mä juttelin Ville Kaukosen kanssa eilen puhelimessa. Ja hän sanoi, että hänellähän on se sponssi siinä, niin Okei. en tiedä onko se nyt suoraan Tojon sponssi, mutta silti Joo, se tietää joo, niistä. joo, Niin. joo. Se sanoi, että niitä ei saa. Ei. Niin nyt joutuu ajaa sillä trajeissilla, millä sä et oo tykännyt siitä eturenkaana. No toki sanotaan näin, että se on kulunut nyt paljon, niin se on kyllä parempi. Se on niin korkea semmonen Okei. rossipyörä. Okei. Sitä voi verrata rossipyörärenkaaseen, jokainen voi mennä nappularenkaalla ajaa tuonne asfaltille, niin on hyvä. Niin ottaa Se vähän uljuu. joo, Mutta joo. Metzlerillä niin 90 asfaltilla. Niin, Joo, siinä on tietty tunne. on. Mutta enpä tiedä, siis kyllä kai sillä nyt ajaa. Joo. No miten tässä oli hiljattain on vellonut keskustelu niin sun ajokengistä. Joo, niin. Ei kun näytettiinkö ne jo videolla? Ei.
Mutta että missä tilanne velloo nyt? Joo. Voitko sä näyttää? No ne on... Sun pitää sen verran kyllä astua ulos ja käydä hakemaan. Ne on tuossa Ivekon kuljettajan ja vänkärin jakkaran välissä pussissa. No niin. Mitä, että pitääkö Janikoilia mainostaa? En mä tiedä, mä luulen, että Jyrki tilasi Kaukosen alekoodilla. Niinkö? Kaukosta voidaan mainostaa. Niin. Täältä Janikoililta. Marinan sukat. Marinan sukat. Joo. Okei. Ei testattu. Sitten Sparkon Kuminaamari. kuminaamari. Elikkä siis mä luulen, että Prisman muovipussi olisi hengittävämpi kuin tämä. Mutta kun se ei ole niinku FIA hyväksytty. Niin käyttäisin varmaan sitä jotain Prisman muovipussia mieluummin. Niin se olisi hengittävämpi. Koska tämän läpi ei saa henkeä. Okei. Aivan järkyttävää kauheita paskaa. Mutta pidät sitten henkeä, kun tarvii pitää. Niin on joo. Nahkakengät. Uudet nahkasandaalit. Itse asiassa en oo edes kokeillut jalkaan. Nää oli tämmöllä pikaa. Joo. Sehän oli huitsin hauska. Joo. Ja ihan Kaukosen koodilla kun ne tilattiin. Katsotaanpa onkohan Sparko. Mutta Janikolla on kyllä hyvä kauppa muuten. Sieltähän on tullut esimerkiksi meille noihin autoihin niin ilmasuodattimet. Kyllä. On nahkakenkää, kyllä. Nyt kun vielä muistais, mitä mä aina kun mä oon kengät saanut kautta tilannut, että ei kävelis turhaan niille. Niin, että ei ylimääräisiä askelia. No ei niinku tuolla kun asfaltilla sutaat menemään tämmösillä, niin tää tiedät kun... Ei siinä oo järkeä. Niin, täällä on näin joku pohoja. Joo. Niin en oo tiedä onko mun vanhat kengät täällä nyt nähtävillä, mutta ne näkyy kyllä mun mielestä viime videolla, niin ne oli aika lailla loppu. Sitten otettiin yhdet perusvara käsiremmit. Kyllä. Niin, Kyllä. Tässähän nyt ois... Uutta settiä. Täällä olisi uutta settiä. On isolle mennyt homma. On kyllä makia. Pääsee nyt oikein painattaa uusilla kuteilla. Uutta Joo. ajopukua mä en oo saanut, onko sitä designattu kautta tilattu? Se on designattu ja sieltä ei puutu enää kuin yksi asia. Joo. Tilausnapin löytäminen näyttää. Ei sekään. Rahat. No ne, joo, eli 2 asiaa Joo. puuttuu. Pitäis saada sun mitat. Semmonen siinä on vielä. Joo. No se meidän pitää jyrkätä. Mutta ei me nyt stressata, koska se on iso raha kuitenkin ja eihän me nyt varsinaisesti olla niin isoissa kilpailuissa nyt vielä, mutta joo. Tilataan ensi vuodelle. Talveksi. Talveksi. Pilkkihaalarit, joo. Semmosta joo, ei kai siinä. No miten tuli Raikku perässä? No tulihan se. Mutta Jaha, onko nyt moite? se on lastaajissa. Se oli liian takapainoinen. Olisi saanut olla vähän edempänä. Silloin kun mentiin Pesämäkeen, niin se oli lastattu mulle. Ja se oli aivan liian etupainoinen. Ei traileri voi olla liian etupainoinen. Se oli. Mä oon aivan varma siitä. Patkas näin. Joo. Ei se ole liian takapainoinen. Ei, kun se oli aivan tuolla keula tuolla kujussa kiinni. Okay. No okay. Sä et usko mun sanomaan nyt. En mä usko sanakaan. Niin traileriko ei voi olla liian etupainoinen? Ei se voi. Aisapaino ei voi olla liikaa. No niin, sitten kommenttia alle. Niitä ei lueta. Luetaan. Me luetaan seuraavalla videolla ääneen. Ei. Ja arvostellaan. Näin. Saa ajaa moottorit lämpimäksi, niin varmaan käydään kurvailemassa. Joo. Hyvä. Kokeilemassa uutta ohjaussetupia. Joo. Käykö Lasse kurvailee? Ei oo väliä. Miltä kaikki toimii. Maistelemassa. Sehän vain passaa. Sehän vain passaa.
ajosuoritusta pilaa varsinaisesti, mutta ei mieluita. Se on tehty nyt eri lailla ne turbosäätökartat. Joo. Sitten sen takia se lukee Logia, niin sitten mä pystyn säätämään sitä korjata. Niin, mitä sanoit Teemu? Kierrokset täyskaasulla, niin seilaa. Niin joo. Ja se on vaan turvaraja, kun ahdin yrittää tai haluaa pyöriä liian lujaa, niin Okei. Niin sitä pystyy säätämään. sitä voi säätää joo. Onneksi. Mutta ei sitten hyvältä se tuntuu. Tuntuu hyvältä. Joo. Niin mä saadaan. Saako sammuttaa? Hyvää päivää Joona. Päivää. Onneksi olkoon. Kiitos, joo. Eilen kotiuduttiin sairaalasta ja tosiaan lapsi syntyi. Terve poika mukana. Oliko se nyt keskiviikkona viime viikolla? Noin viikko sitten. Ja viikko jouduttiin olla sairaalassa. Terve poika syntyi ja Oota, nyt on mies onnellinen. Joo. Silti pääsi tänne näin. Joo. Pääsee kokeilemaan. Joo, oli puolis onneksi sitä mieltä, että selvii tämän päivän yksin siellä. No niin. Että se on arvotus sitten tämän jälkeen, että selviääkö enää yhtä päivää. Joo. Joo. Sanoo, että kun hän tuli illaksi kotiin, niin Joo. sain luvan tulla tänne näin. Joo. Kokeillaan, vetää vähän pari ajoa ja säätää autoja. Joo. Pakkohan se nyt Päivän testaa ennen. ohjelma. Joo, pakkohan saa testaa ne Seinäjoen kisaan nyt. Kyllä, siihenkään ei oo kuin 4 päivää. Joo, ei oo monta. Vai onko peräti 3? No, Just vähän mietittiin millainenhan se ratalayoutti tulee olemaan, mutta ilmeisesti ei kukaan tiedä. ei oo tieto vielä. Ei oo tietoa vielä. Pikkuhiljaa voisi olla kyllä. Vaikka en oo ehtinyt simulla kyllä ajaa yli kuukauteen oikeastaan. Mulla Joo. oli muuttokin tossa just ennen kuin jouduttiin synnärille mennä. Saatiin just tehtyä se onneksi. Että Joo. vielä jos olisi ollut muutto kesken, niin en olisi kyllä tänne pystynyt tulla. Tänne. Se on hyvä, että sekin onnistuu. On ollut vähän aika kiireinen kuukausi niin sanotusti. Eli huomenna vois kytkeä simuun ja treenalla sitten Seinäjoen rataa. Joo. Ainakin sitä viime vuoden layouttiin. Ajettiinko se viime vuonna? Ajettiin, joo. Ei Jos se siinä. sattuu sulle sama vaikka, niin Joo. Katsotaan tänään Kaanaa. juu, täällä en oo ennen ajanut. Ei oo kovin moni. Teemukin sanoi, että se ei oo ajanut. Joo. Hauska rata. Siis minusta todella hauska ja hienon näköinen. Mä luulen, että nyt tää on oikein hyvä, tää Ideaparkki tulee pieni rata, niin letkassa painaa tuota. Siinä ei tavallaan, se on nyt aika kapea rata, että siinä ei tää ajallinen vaihtoehto, joka ei oo kauheasti. Ei oo, ei. Tässä on nämä muutama isompi mutka tuolla takana, niin sillä on sellainen soraa siinä sisäturvissa, niin se ajaa. Ei oo tarkoitettu ajettavaksi. Niin, että siinä letkassa vaan painamaan. Joo. Hetkinen, molemmin päin tämä voi kyllä ajaa. Sitten onko Niin, se ehkä sitä kokeillaan, jos siltä tuntuu. Joo. Renkaita pitäisi olla, mutta polttoainetta meidän pitää hakea kyllä. Saakohan täältä? Mitä? Saakohan täältä? Saakohan täältä? Kuortaneella ei ole. Kuortaneella en mä oo nähnyt autoja. Ajaako ne vielä hevoskärryllä? Niillä on semmonen polkupyörä, missä on iso eturengas ja se pieni takarengas. Niin on. No joo. Täällä ei häävi päästy alkuun. Joona kerkesi ajaa kierroksen. Niin sieltä kuului ihmeellinen ääni tässä loppumutkassa ja auto jäi siihen. Mennäänpä kattoo mitä siellä oikein on. tarvii imetyspurua ja mattua ja Mitä kävi? veivi ulos. Moottorista! Minkälainen tilanne meillä on käsillämme? Rikki moottori. Okei. Reikä. Mitä? Tullut reikä kylkeen. Reikä kylkeen. Joo, se on yskässy veivi. Moottorin kylkeen. Mm. Mikshän se on tehnyt semmosen tempun? Miten näkyykö se? Ei näy edes huonosti. Tohon. Kuvataan sitä tuolla varikolla. Joo. Elikkä veivi on auton ulkopuolella. Se, että mitä on tapahtunut ensin, mutta veivi
pultit on syystä tai toisesta pois. Okei. Sitten me ajetaan yhdellä autolla. Onneksi niitä on 2. Joo, no. Oi harmin paikka. Pampuharja niin italialainen. Se on käsittämätöntä. Miten se voi olla semmoista? Niin isolla moottoriradalla, niin tuommoinen se on noidan vanha harja ostettu. Siellä on varmaan tää noitiakin tosiaan on vielä. Niin oisko se, että lohkon palanen ja laakeriliuska. Hei Bara. Hei Bara. Täällä on svenska. No puhun vähän ruotsia. Silloin tälle. Pass. Mitä sulla on mielessä? Mikä mainos? Auton varaosia. Auton varaosia? AK24. Mutta ei sekin. Meidän yhteistyökumppani. Joo. Tordo. Sillä saat kuinka paljon alennusta? Millä koodilla? Ei käytännössä mitään. Sillä saat ilmaiset toimituskulut Joo, yli 100 euron tilaukseen. Kun se oli just niin. Kenttää, mitä ei mistään löydy. Niin Black Smoke 26. Onko siinä kenttä, mihin voi laittaa tuo alennuskoodi? Tai sanooko ne vaan, että... Niin, että sitä ei oikeasti kenelläkään ei riitä hermotehtiä. Sitä on se ilmeisesti ja voi olla tietokoneversiossa ihan löytyäkin hyvin. Mä oon joskus tilannut tuolta. Eli sä voit lupaa, että siellä on semmonen kenttä. Siellä että... on semmonen. Ja jos löyä sitä, soita Jyrkille. Jyrki voi neuvoa sitten, mistä se löytyy. Mä soitin sille, niin se kertoi. Niin. Sitten mä löysin. Okei. Okay. Ja sen lisäksi, että sieltä saa ilmaiset postikulut, niin kannattaa käyttää sitä, tiedätte kyllä mitä, tarkistuspalvelua. No se on kätevä. Tämä on kuullut. On, joo. Ei tuu sellaisia tyhmiä virheitä. Kun sitten sä joudut lähetellä niitä vääriä varausia takaisin, niin eihän sitä mitään tuu. Sitten sä oottelet ja vaimo mäkättää sulle, kun se auto seisoo siinä pihassa, kun tuli tilattua väärät. Hätiköidessä. Joo. Niin käytä sitä tarkistuspalvelua. Joo. Ja meidän koodia. Kyllä. Smoke 26. Tilaa yli 100:lla, niin saat ilmaiset toimituskulut. Aika hyvä. Riittääkö tämä nyt? Aika hyvä diili, joo. Joo. Ei muuta. No, ei muuta. Kiitos. Kiitos. Tein sen kiertokangen ja sitä ylinpaine kutoo 4,5–3 baariin. Sitten siitä alkaa se ala. Tavallaan ylinpaine siellä on pois. Ettei ollut kingiläinen siellä vähän. Ne on kingi. Veivillään. Autoystävätkö jatkaa ajamista? Joo. Ajaa pitää. No mä kännykäsen tuon seinään, niin saa ruveta ottaa osia. Teemu, älä mene vielä, kun tässä oli hyvä keskustelu. Mä en oo mikään keskustelijatyyppi. Mitä nyt? Näytä ne kengät. Ne sparkot. Mä näytin ne. Ei, kun ne mitkä sulla on jalassa. Mulla on sparkot, mulla on ajopuku. Niin sulla ei oo kenkiä? Eikö sparkot? Kattokaa. Ja nyt pyydetään YouTube-kansalta kaikki kommentit. Rockspringit. Rockspringit. Paljasjalkakengät. Niin. Paljasvarvaskengät. Paljasvarvaskengät, Teemun Voisin sanon. nähdä työpaikan toimistolla jollain samanlaiset tekevät. Ymmärrän jollakin toimistotyöntekijällä. Joo. Koneen hommissa huippua ja sitten menee jollekin rakennustyömaille. Joo, kiitosta tulee. Tulee, kiitos. Oliko hyvä tietää? Oliko huolia? Ei, kun pari vuotta tahtoo liikkua siellä jalkatilassa.
ajaa vähän rajummin tuon viimeisen veon. Joo. Siinä oli jo vähän näytti ajamiselta. Joo. Ei oo mitään analyysiä. No ei, mä en nyt tiedä. Voiko lisätä vähän lisää? Koska mä nyt kokeilin ajaa, että mä päästin ratista. Niin sais pikkusen nopeammin olla. Kun on vähän sellainen, kun päästät ratista, niin mene nyt! Tiedätkö? Niin sais vaan mieluummin se, että sä jarrutat näin käsillä. Ehkä pikkusen on laittaa asteen kanssa, en tiedä. Voidaan voittaa. Niin, jos ei se mahdotonta ole. Ei oo mahdotonta, lähtee niin nopeesti. Joo. Ois vähän jotakin mihin verrata. No joo, kyllä se kannattaa. Sitä mä niinku tuossa yritin vähän hakea semmonen, että en pyörittäisi rattia, vaan ajaisin suurin piirtein näin. Joo. Niin jotenkin tuntuu, että se saisi vähän nopeammin kelata. Mutta... No, Mitä Joona tykkää? se on ajanut niitä. Mä en osaa vielä sanoa. En mäkään osaa, mutta pakko kokeilla jotain vaan, että läkee vähän eri. Kokeilin tuossa ajaa sillä lailla, että en pyörittänyt rattia, vaan Joo. annoin sen pyöriä itse. Joo. Ja no tietenkin tää viimeinen puolenvaihto on kuitenkin sen verran vähän semmonen nopea, että voi ehkä voi. Onko se keula ei pysy ihan mukana? No mun mielestä se saisi olla nopeampi, Joo. kun sä päästät ratista. Että se palautus saisi olla nopeampi. Kun nyt on vähän, että sä päästät ratista, se on just ja selkeä. Kun tuntuu, että se on mieluummin niin, että sä vähän jarruttelet sitä rattia. Niin. Sehän pitäisi Kyllä kastella. mäkin haluaisin sen. Joo. Silleen se tuli sieltä kulmasta nopeammin kun laittaa Juu. pois, mutta sit kun se on siinä keskivaiheen yli, niin sit sille ei ole enää niin väliä. Sit voi antaa vähän vauhtia. Joo, Se kyllä. Joo, sitten sä menet niinkö isoon kulmaan, niin. Niin. Joo. Tässä perä sitten silleen, että se ei ole niin aggressiivinen. Eikö Vähän taho hitaammin. mennä sinne yli niin aika helposti? Joo. Toki ohjauksella sen saa pois sieltä, mutta kun se... takana, niin jos me lisätään taakse aurausta, niin sit se ei kaasusta lähde ottaa kulmaa niin paljon, niin se ainakin rauhoittaa sitä. Voitais sitä kokeilla. Nyt se on vähän semmonen, että ok kun ajat sitä pienehköä kulmaa. Niin. Mut sitten kun se menee sen tietyn pisteen yli, niin sun pitää ihan sikana ruveta ottaa ratilla sitä takaisin. Joo. No, jos koittaa ottaa myös haritusta eestä pois, niin on sen verran paljon Ackermania nyt, että se lähtee harittaa sillä päässä niin paljon. Joo. Mutta no vois kokeilla. Sitä se näkis. Näkis ja kokis. Näki se kokis. Sais sitä niinku käyttäjäkokemusta. Tässähän näitä tulee nyt sitten. Ja joo. Kyllä puoliruokaa tuo vaihelaatikko tuossa. Onko? Niin vaihelaatikko on kiva. Se on tosi hyvä. Mutta mä laittaisin ehkä kasteria vielä lisää. Sitten kun auto menee sulla on kädet kipiänä, niin sit on liikakasteri. Niitäkin autoja on ollut. Semmoinen, että ei tarvitse paljon ajaa, niin sulla on kädet niin kipiänä, kun se on tiedätkö, se palauttaa niin rajusti. Mutta nytkin se on vielä semmoinen niin aika helppo. Että ois jännä kokeilla enempi kasteri. Koska parempaan suuntaan meni, eikö mennyt? Joo. Nyt se on niinkö... Oli huomattavasti parempi ajaa kuin tuolla toisella autolla. Ja se tuntuukin paljon niinku moottoriltaan. Että se on niinku herkempi. Joo, nyt sulla on herkkyyttä, nyt ei oo hirveesti enää siinä. En tiedä, onko siinä sama välitys sitten ollut? Onko sulla tietoa? Ei mitään käsitystä.
Jaa, en mäkään mene varmaksi sano. Siinä on se kyllä sieltä on vaihdettu Kolmosta pois. nelosta mä käyn. Joo. Kolmosella tuolta näin sitten nelonen on pakko laittaa sinne, että saa vettyä sinne. Joo. Pikkusen me händäri kolmosen pujotus saa sen. Joo, mä vedin vaan 3. Joo, se on liian pieni. Sitten se saa menee tosi smoothisti, kun antaa mennä 4 vaan hirveä kyyti sinne. Ja sitten periaatteessa vaan nostat ja laitat rauhallisesti 3 ja jatkat, niin se menee tosi flowlla. Terve. Onko Marlboron mainos? Siinä on Kaponen mainos. On tää saakeli! Kerropa nyt, mitä sinne tehtiin? Kasteria lisättiin 2 kertaa. Joo. Ja se on hyvä. Mun mielestä se on nyt semmonen, mikä se pitää olla. Niinkö? Juu, mä oon koko ajan halunnut sitä kasteria lisää, mutta nyt mä oon vähän niinku pantannut sitä tietoa. Nyt mä vasta niinku uskalsin sanoa ja niinku nousta barrikaadeille, että Joo, nyt sitä joo. kasteria. 2 kertaa sitä lisättiin lisää ja se on mun mielestä nyt niinku se, mitä se pitää olla. Okei. Voiko sä kertoa tarkemmin, miten se tuntuu ratissa? Miten se toimii? Siis kasteria lisätään, niin pyörä palauttaa huomattavasti nopeammin sieltä kulmasta. Nyt vaan kokeillaan vähän muuttaa sitä ison kulman. Käytöstä. Niin. Mut se varmaan takapäästä saadaan sitä muutettua, mutta kokeillaan. Joo. Hännällä tonne, niin meillä ei ihan ilman ohjausta nyt. Se on tosi palas. Eikö oo? Tuntuuko se paremmalta? On se. Siis se on oikeesti tosi hyvä nyt. On, se on Se on hyvä. niinku jos jotain kilpa-autot riviin, niin siinä on tosi hyvä ohjaus. Okei. Kyllä Mitä sinne laitetaan alle? mä laittaisin nämä alle. Voi ajaa pois. Mutta mitä merkkiä? Riasea. Riasea. Ne on tuossa. Onko hyvä rata? On pikkasen hyvä ratas. Pikkasen hyvä. Onko pikkasen? Ja suoraan varastosta 265 TV100 löytyy Kokkolassa. Ja kuukauden päästä tulee Kaikkia. 6,5 pyörää lisää varastoon. Sanotaanko näin, että soittakaa tai laittakaa sähköpostia, jos haluatte. Ne Joo. loppuu ennen kuin ne tulee. Mikään tehnyt 360. Eikö? Ei. Halus kokeilla. Näkyyhän tuolla. Se palauttaa! Onko nyt hyvä? Se palauttaa! Se oli ilmeisen hyvä muutos. Joo. Se on niinku oikein suunta. Nyt tuntuu hyvältä. Eikö oo hyvä, Joona? Joona! Eikö oo hyvä? Se on ollut hieno homma, että on pystytty meidän koko ajan oikeaan suuntaan. Koko ajan. Vähän se on hyvä nyt tuolta. Onko? Se muuttui tuolla peräpääsähöllä vielä paremmaksi.
Se ei edes halua mennä sinne niinku ylikulmaan. Okei. Se on kyllä paljon parempi kuin perässä. Ei se nyt pyri sinne. Elikkä se pitää kaasulla mennä sinne sitten, jos meinaa. Ja näinkö tuossakin, kun mä tulin muurille? Ei kyllä on reserviä. Meet kaasulla muurille. Ei oo ennen voinut millään autolla millä ajanut. Se on, jos et sä osunut muurille, sä et oo päässyt muurille. Tuossakin niinku jäi vajaaksi, mä oon vaatanut kaasupohjaa vaan. Siellä on reserviä. Oh. Iso karretti laittaa pyörimään. Siellä on karretilla mitä antaa. On. Ja Teemulla mitä ottaa. On. Ja kato, tää kuluu nyt tasaan. Korjattiin tuo, kuuluu vähän kierroon. Meni yköisellä. Yköisellä on. Niin, ylätakimaista kierros ja yläetumaista puolikierrosta. Onko tässä on se lähtökohta? Tää on varmaan väärä polku. Tuo on kalliudessa täällä. Ja nyt on. Joo. Katsotaan vielä mitä Joona sanoo tuosta aurauksesta. No siis tärkeintä on se, että meillä on nyt tiedossa, mitä ne haluaa eri lailla, me tiedetään mitä me säädetään. Joo. Ja ne luottaa siihen, että jos ne pyytää jotain ja mä sanon jotain. Joo, niin se toimii. Niin. Joo. Rupeesko se ole? Kyllä mä nautin nyt. Nyt se No, miltä se tuntui se takapään säätö? hyvältä. Ihan yhtä hyvä mun mielestä kuin aikaisemmin. Okei. Eli Ellei jopa parempikin. Kyllä se, siis tää... Se ei nyt pyri siihen, tiedätkö, siihen ylikulmas. Se menee just silleen, mitä mä haluan sen menevän. On hyvä. Lipoo täydellisyyttä. ei mitään, me mennään kotia ruuvaamaan. Niin, sama. Toisesta autosta täysin samanlainen kuin tästä. Joo, näin, niin. se on aikomus. Sitten tulee tulosta. Kyllä. Vau. Trieissiä.